Yksinäinen kulkija vasteen yön selkää, kohti tuntematonta pimeintä metsää. Käyrin alla pohjoisen viiman. No niin, terve, terve. Meikäläisen nimi on Jontteloks ja tervetuloa uuden videopariin. Tää on seuraa koronarokotteen jälkiseuraissa, ei 78. Joo, 78. Joo. Mun olotila on 5/5 ja joo. Kyllä. Ei oo edes särkenyt pää. Että, joo. Ei edes ollut kuumetta tai lihaskipui tai pahoinvointia ollut tässä. Silloin kun se sivuaine tuli, niin silloin oli pikkusen pahoinvointi, mutta ei mä tullut mitään yriöimistä tai mitään muuta vastaan, vaan se on vaan ollut pahoinvointi, mutta se on ihme, että ei ole tullut. Joo. Kyllä. Olotila on kyllä 5/5, sanon minä. Joo, on oikeastaan hyvä. Joo. Mutta joo. Se on sitten moro.